Heippa! Vihdoinkin se on täällä, eli tää blokkaaja livboksi. Ja mä sanoinkin jo, että mä oon tässä myös mukana. Ja ei todellakaan oo hermo kestänyt, eli mulla on täällä avattu ihan vähän vaan katsoin jo tätä pakettia. Vaikka mä tiedän, että monet tykkää, että mä avaisin niinku tässä teidän kanssa tämän paketin, mutta nyt ei vaan pystynyt. Mä tiesin, että mulla monta päivää olisi pitänyt odottaa. Ei pysty. Kaikenlaista ollut tässä, niin oli vaan pakko. Ja täällä on ensin oli tässä päällä kaiken näköisiä alennuskuponkia. Oli tuonne Dermalogicalle ja sitten Ellokselle. Ja sitten täällä on tää kortti, lappunen, missä on tää teema, on syyspäivien iloksi. Ja täällä on nyt tosiaan kaikki on blokkaajia tai blokkaajia, ketä täällä on mukana. Täällä on Glitz and Glamin Minna. Ja sitten on karkkipäivän Sanni ja Petronail Day blogin Tea ja Uino Aino blogin Aino ja Evsku blogin Eveliina ja sitten minä ja sitten on SM Makeup blogista Emilia. Ja aivan ihana olla tällaisessa huikeassa seurassa täällä mukana. Mä tunnen itteni aivan nobodyksi, mutta aivan ihana, että mä sain tänne mun suosikkituotteen. Ja monet teistä on tykännytkin siitä, eli mä näytän nyt minun suosikkituotteen ekana. Se oli tää Lumene ja tää oli Gentle Eye Makeup Remover, eli hellävarainen silmämeikin poistaja. Ja mä tätä tosiaan käyttänyt jo varmaan pian puoli vuotta siitä ois, kun mä tän löysin. Niin oon tykännyt tosi paljon ja näin niin kuin kuvausmeikiksi mä laitan yleensä vähän enemmän, että mulla on kaikki rajaukset ja luomivärit ja ripsarit ja koko setti. Niin tää on niin hyvä sitten illalla, saa vaan nopsaa ja helposti silmämeikin pois. Mä laitan tätä aina pumpulilappuun vähän sen ja pidän hetken silmän päälle ja pyyhin pois ja kaikki lähtee. Ja tää on tosiaan öljytön, että sopii sitten mun tietääkseni myös niille ripsien pidennyksille. Kannattaa vielä, jos sellaiset omistaa, niin tarkistaa, mutta mä luulisin, että niissä ei saa olla öljyä, niin tää on oil free. Ja tosiaan Allergia- ja Astmaliiton kanssa yhteistyössä kehitetty tää tuote, että sopii niin kuin tosi herkkäsilmäisillekin. Ja sitten nämä muiden tuotteet, eli täällä oli tällainen kynsilakka. Mulla on tätä nyt kynsissäkin jo, koska mä oon ehtinyt näitä vähän katselemaan. Tää oli Tean suosikki kynsilakka. Ja ehkäisee värjäytymiä, kestää pitkään. Ja tää oli kyllä, mä laitoin ihan kaksi kerrosta ja tästä tuli niinku todella peittävä. Että yksi kerros oli vähän sellainen, se oli enemmän niinku punertava sitten. Mutta mä halusin tällaiset oikein tummat syksykynät ja mulle tuli onneksi aivan ihana väri. Mä tiedän, että joillekin on tullut kirkkaan punasta ja mä en tiedä, onko sitten muitakin värejä vielä, mutta mulle tuli aivan ihana tällainen luumunsävyinen. Ja näitä saa Elloksen verkkokaupasta ainakin. Ja voin suositella, on ihana kynsilakka. Hintaa tällä oli 11,90, mutta onneksi sinne tuli nyt tuo alennuskuponkin, niin ehkä käyn sitten katsoa sieltä jonkun toisenkin värin. Tämä on tosi hyvän laatuisen tuntune. Ja sitten meillä on Schwarzkopfin Moisture Kicks Spray Conditioner. Tämä oli tuon Emilian suosikki. Ja tosiaan kosteuttava hoitosuihke, mikä on nyt aivan ihanaa. Mä oon vähän taas vaalentanut ja mulla on muutama lisätupsukin täällä, niin hoitoa tarvii sitten, että tää tuli kyllä hyvään saumaan, että varmasti tulee käyttöön. Ja Emilialla on aivan ihana blogi, kannattaa käydä katsoa siellä. Ja sitten oli Kutrinin tuote. Ja tää oli Uino Ainon suosikki kuivasampoo. Joo, hyvä. Niitä mä rakastan kuivasampoita. Mulla on tänäänkin. Mä aina vähän suihkautan, koska vaikka nytkin on puhtaat hiukset, ne voi näyttää silti, että ne on niinku, ne menee sellaisille
tarttuu yhteen ja klönteille. Ja varsinkin jos on laittanut liikaa hoitoon, että niin ne näyttää sitten, että ne olisi valmiiksi likaset, niin kuivasampu on aina kiva. Mä voisin vähän nyt laittaa vielä tuollaisen. Täällä on tällainen sekoitettava. Aika kiva tuoksukin tässä, kun joskus on vähän niin kuin, että ehkä ei, mutta tässä oli hyvä tuoksu. Mulla on tuo patiste tuolla, mitä mä yleensä käytän, mutta tää on kyllä ihan hyvän tuntunen ja Oinoilla on kyllä niin ihana tukka, että varmaan tietää, mistä puhuu, että otan tämänkin kyllä mielelläni käyttöön. Sitten täältä tuli ihana meikkituote, eli Isadoran tällainen inliner kajalkynä. Ja mulla onkin tää jo omassa käytössä. Tää oli nyt Sannin suosikki. Ja täällä on melkein 10 euroa hintaa päivittäistavarakaupoista saa. Ja on kyllä hyvä tuote, että kyllä Sanni myöskin tietää varmasti mistä puhuu. Että tulee myöskin käyttöön sitten, kun mä saan sen toisen ehkä joskus loppuun. Niin on munkin mielestä tosi hyvä tuote. Sitten Corres on mulle ihan uusi merkki. Ja aivan ihana, että täältä tulee näitä niin kun mulle Never Heard, siis on mä kuullut tästä, mutta mulla vaan ei itsellä oo tätä. Tää oli Evskun suosikki suihkukeeli. Pehmeävaahtoinen, pitkään kosteuttaa, vihreä raikas tuoksu, sitruunahäivähdys. Stockmannilta ja Sokostavarataloista ja Correxen verkkokaupasta ja Lifestyle-liikkeistä. Ja 13,50 on 250 milliä. Ja tää on siis tietysti näyte. Ja tässä on tosi sitruunainen tuoksu. Mielelläni kokeilen. On tosi raikas. Ehkä vähän tulee tuo tiskiaineen tuoksu mieleen. Mutta silti urheasti kokeilen tätä. Koska mä rakastan testailla uusia tuotteita, niin tää tulee myöskin sitten ihan varmasti testiin. Sitten, nyt on jo vipatuote. Täällä on Dermalogican tuote. Ja tää täytyy sitten olla Minnan suosikki. Ja multivitamiinikuorinta. Hoitava vitamiinikuorinta, jonka mekaaniset ja kemialliset kuorivat aineet yhdistyvät ainutlaatuiseen lämpöteknologiaan, joka aktivoituu kontaktista veteen. Wow. Ja ei silmiin ajaa. Ja 2-3 kertaa viikossa saatavina Dermalogica-hoitoloista Helsingin Stockmannilta ja verkkokaupoista. 82,75 milliä. Tää on tosiaan näyte, tää on 10 milliä. Eli tän hinta on sitten melkein 10 ehkä, jos mä osaan laskea oikein. Että tai niinku tän arvo. Niin. Aika, mä en voi uskoa. Ei tos varmaan virhettäkään oo tuossa hinnassa, mutta aika niin kuin arvokasta ainetta, että kiva saada testiin tällainen 10 euron tuupikin sitten, että pitää nyt varovasti kokeilla, mutta koska tää on Minnan tuote, niin varmasti on hyvä. Tää on näköjään AIDS Smartkin. En tiedä ihan mitä se tarkoittaa. Ai niin, tähän tuli myöskin sitten tää alennuskuponki. Että jos tää nyt on oikein hyvä, niin sitten varmaan käyn ostamassa. Tää oli näköjään marraskuun puolen välin asti voimas, että hyvin ehtii testailla vielä tätä. Ja aivan kiva, että tulee tällaisia arvokkaitakin tuotteita täällä mukana. Ja tosiaan uusia tuotteita mulle. Ja tällainen boksi oli tällä kertaa. Tää on 16,90. Mä en varmaan muistanut taas sanoa alussa. 16,90 on kuukausi tää boksi. Ja sitten jos ottaa isomman määrän, niin sitten saa niin kuin vähän edullisemmin. Jos tilaa kerralla niin kuin pidemmäksi, oliko se puolen vuoden, niin sitten saa niin kuin yhden ylimääräisen tavallaan ilmaisen boksin. Ja mä jätän linkin tuohon alle, mistä voi tilata, jos haluatte lippoksia katsella. Ja tää oli kyllä ihan huikea taas. Tää on niin kuin, mä tykkään näistä kaikista. Ja aivan innolla oon menossa testaamaan, mikäli en ole jo ehtinyt.
testailla. Mutta toivottavasti tykkäsitte mun lumenesta. Ja aivan ihana olla näin huikeassa boksissa mukana. Ja nähdään taas seuraavalla videolla. Ja heippa!